helmikuun 4. päivä ja on mökille menossa. Viimeksi on ollut tuossa marraskuun puolessa välissä mökillä, että on ollut pitkään pois. Nyt olisi tarkoitus mennä ja olla ihan yötä. Talvinen keli on. Lunta on semmoisen, olisiko reilu 40 senttiä. Lunta oli enimmilläni niin puolisen metriä, mutta tässä oli suvikeliä ja vettäkin satoi, niin on vähän. Hangenpinnat on pikkusen painunut, että se on semmoinen reilu 40 senttiä, mitä on nyt lunta. Kuunnellaan, kuulostaako ranovesiltä? Sisällä on melkein sama lämpötila kuin ulkona. Kello on 3:20. Ikkunat on jäässä, mutta siitä ne illan mittaan sulaa. Tää alakulämmöt polttaa taas tuossa kaminassa. Vajaa 2 viikkoa sitten kävin mökillä ja tein vähän noita polkuja. Lunta on sen jälkeen satanut, niin on pikkusen mennyt nuo polut umpeen, pitää avata uudelleen. Joku on näkyy huokasun moottorikelekalla mökin ja saunan välistä ja tuosta on sitten ajanut tuosta saunan vierestä tuonne rantaan. Siitäpä on sitten selälle päin lähtenyt kelekalla. Noin 15 vuotta sitten niin oli salama iskenyt tuohon puuhun. Kaatussa ihan laiturin vieressä rannassa. Silloin kun se salama iski, niin ei ollut itse täällä mökillä. Mutta kun tulin tänne mökille, niin ihmettelin, kun oli kaarnan palasia laiturilla. Ja se on ollut melkoinen tärsky, kun se on tuohon jysäyttänyt. Kaivollekin on tehnyt nyt polu. Lumilinkkoa minulla ei ole, enkä aio semmoista hankkiakaan. Näiden polkujen teko talvella niin on ihan hyvää talviliikuntaa. Viime vuonna tammikuussa niin oli kovat 30 asteen pakkaset ja en ollut mökillä ja kaivo pääsi jäätymään. Ja tänä vuonna ei ollut sitä ongelmaa. Ei ollut niin kovia pitkiä pakkasia ja toisaalta lunta on ollut paljon, niin ei ole päässyt routa menemään niin syvälle. Niin kaivoveden pintakin on jonkun verran alempana kuin viime talvena. 2,5 kuukautta en ole käynyt mökillä ja nyt kun mökki lämpiää, niin tuo kosteus tulee tuohon takaan pintaan. Sitten se pikkuhiljaa kuivuu, kun mökki alkaa lämpenemään. Jaha, sitten pitää lämmitellä alakunäläkkää riisipiirakoita. Kunhan tuosta takasta on palannut nuo puut, niin pitää grillata makkaraa. Siitä minä teinkin sitten ihan erillisen videon. Tämän videon tekeminen päättyy nyt täältä tästä tähän.